Okei. Mä oon tästä. Siellä on montake. Injured one. He's dead. Montake here. No mä ammun se heti, kun se tipahtaa sinne. Ai se oli... Tääl puolella on kaksi. Vittu. Totta kai. Mä vaan katon eka, et... Onks se tos heti? Siellä on. Äijää seinä. Vai tuolta? Op 4 has located a bomb. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted. No ei se oikein toimi. Täältä tulee. Vittu kun laita. Yes! Miksei? Tulee. Tää saunan takana on lisää tilaa. Tulee vittu. Eikö se olikin oma? That's bullshit, äijä lähti. Täällä olisi saa termitti. Termitti pois. Tää tulemaan sitä talkerista. Siellä on vielä toinen. Joo. Eikö se ole tässä sisällä? Friendly is victorious. Ei. Iko, sä olit ihan oikeas. Bomb defusion initiated. Protect. Siellä on se. Op 4 eliminated. Saatteko kranun siihen? Tää on helvetistä. Tapa vaan liitin, mä katon oikeen puolen. Ei, se oli siinä ihan... Vittu tor... Ihan tunnelle. Valko karake, seikko. Antakaa mulle kamera selkään. Tossa on, tossa on, onks teillä... Vittu, mä laitan to... Siinä on kamera liitin. Se oli smoke varmaan. Mä menen sinne ylös nyt, että ottaa sieltä. Openin. Hei, sullahan mitä vittu, mä oon tullut pommi. Nyt pommi. Niin, se oli just se, kun sä lähit siinä alas. Heti maahan. Hissillä heikko. Nice. Huhhuh, mikä kiire. Tiedätkö mitä siinä vautussa kävi? No. Mä pyysin siinä vauturuudussa kaksi kertaa pommia ja sä et vastannut mitään. Eikö se oli mä laitoin WC. Niin.